Tervetuloa Kivistöön, osoitteeseen Topaasi, kuja 13. Täällä on tämmönen ihanan valoisa supertilava 33-neliöinen yksiö, jossa on ranskalainen parveke. Tää on tosi hyvän kokoinen tää huone, tänne mahtuu helposti isompikin parisänky ja sohva ja ruokapöytä ja TV-tasot ja muut, mitä nyt haluakin laittaa. Avokeittiö yhdistyy tähän olohuoneeseen mukavasti ja tyylikäs keittiö, jossa on hyvän kokoinen jääkaappi ja pakastin, niin sitten on iso pesukone. Tässä eteisessä on tosi isot peililiukuovelliset kaapistot. Sieltä löytyy hyvin säilytystila ja toki sen lisäksi on häkkivarasto vielä. Sitten täällä on kylpyhuone.